No niin, tervetuloa Nara, Allen. Teema on tänään, Moi. minkä näköinen olet? Moi. Minkä näköinen olet? Jo esimerkiksi sinun silmät, millaiset, tai sun tukka, sinun tukka, millainen? Jo, nyt puhutaan. Okei. Tässä kuvassa on mies, tämä mies ja kuka? Nara. Ja nainen. Kyllä, ja nainen. Mies ja nainen. Joo. Mies on millainen? Mies on. Mies on tosi pitkä. Tosi pitkä. Joo. Mies on tosi pitkä. Kyllä. Millainen mies on? Mies on pitkä. Okei. Entä nainen? Millainen nainen on? Nainen lyhyt. Kyllä. On lyhyt. Joo. On lyhyt. Kyllä. Esimerkiksi mä olen 155 senttiä pitkä. Eli minä olen lyhyt. Olen lyhyt. Entä Nara? Kuinka pitkä sä olet? Minä 170. Joo. Mä olen 170. Senttimetriä. Joo. Ja puhekielinen sana senttiä. Joo. Senttiä. Senttiä, kyllä. Pitkä. Sinä olet pitkä, Nara. Sä olet pitkä. Joo. Joo. Kyllä. No entä Allen? Allen, kuinka pitkä sä olet? Mä olen 180. Kyllä. Senttiä. Okei. Senttiä. Senttiä, joo. Senttiä pitkä. Kyllä. 180. 180 senttiä pitkä. Olet pitkä mies. Joo. Ja äiti on pitkä nainen. Ksenia on lyhyt. Hyvä. Hyvä, kiitos. Joo. Seuraava. Tämä. Minkä näköinen olet? Minkä näköinen olet? Tämä, joo, tämä nainen, millainen, Nara? Tämä. Kaksi naista. Kaksi naista, kyllä. Yksi, kaksi. Joo, kyllä. Yksi nainen rakastaa syödä paljon. Kyllä, suklaata. Hän syö suklaata paljon. Joo, eli millainen nainen on? Tukeva, voi sanoa, tai sitten tukeva tai lihava. Lihava. Joo. Lihava. Lihava. Oikealla paikalla. Lihava. Miksi? Lihava. Miksi lihava? Miksi? Koska? Koska hän syö paljon ruokaa. Kyllä. Kyllä. Suklaa. Joo. Hänen paino on 100 kiloa. 100 kiloa. 100 kiloa. Joo. 100 kiloa. Lihava. Lihava. Okei, eli tämä 100 kiloa lihava.
Joo, ei ole tosi hyvä sana. Ihminen, tämä nainen ei halua sitä kuulla. Kuulla, ei. Nainen ei halua tätä sanaa kuulla. Lihava, ei. Ei ole hyvä. Lihava, okei. Nara, entä tämä? Toinen nainen, tämä. Millainen? Ohut. Joo, eli hoikka. Sinä voit sanoa hoikka. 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 Tämä ei. Ei hoikka. Ei. Tämä. Tämä. Ei syö paljon ruokaa. Kyllä. Joo. Hän käy paljon. Kuntosalilla. Kuntosalilla, uimahalli. Uimahallissa, kyllä. Hoikka. Joo, ei lihava. Hoikka. Hän syö terve ruokaa. Kyllä, kyllä. Terveellistä ruokaa. Joo. Terveellistä ruokaa. Hänen paino on kuinka monta kiloa? 50. Okei. 50 kiloa. Joo. 50 kiloa. Kyllä. Hoikka. Hoikka. Ei ole lihava. Kyllä. No, Nara, entä sun paino? Mikä on sun paino? Mun paino on 73. Okei. Joo, se on hyvä. 73 kiloa. Joo, se on hyvä. Oletko sinä hoikka? Oletko sä hoikka? Ei. Ei, mutta ei lihava. Ei. Ehkä tukeva. Joo, ei. Tukeva, vähän. Normaali. Uh-huh. Normaali. Joo. Kyllä. Joo, vähän ehkä tukeva. Kyllä. Mun paino on 45. Mun paino on 45 kiloa. Ei, ei ole hyvä. Olen laiha, Nara. Laiha. Ei ole hyvä. Joo. Olen laiha. Tämä 45 kiloa. Laiha. Okei, okay. Entä Alen? Alen, mikä on sun paino? Paino, joo, 50 kiloa, 70 kiloa, 100. 70 kiloa. Okei, okay, hyvä. Mun paino on 70 kiloa, joo, hyvä. Oletko lihava, Alen? Oletko sinä lihava? Oletko? Oletko tai normaali, vähän ehkä tukeva, tai hoikka? Alen? Hoikka? Hoikka. Hoikka, joo. Sä olet. Sinä olet. Hoikka. Sinä olet hoikka. Joo, sinä olet. Kyllä. Minä olen hoikka ja sinä olet hoikka. Minä, joo. Minä joo. Minä olen. Minä olen hoikka. Hoikka, kyllä. Minä olen hoikka. Kiitos, mm-hmm, kyllä. Hoikka. Tosi hyvä, yes. Hoikka, joo. Pieni hetki. Mhm. Entä tämä? Oho, sorry. Minkä ikäinen sä olet? Minkä ikäinen sä olet? Minkä ikäinen sä olet? Mä olen 39. Aha. Anteeksi. Joo, hetki pieni. Nyt.
Näkyykö mitä? Ei? Nara? Ei, ei. Miksi? Ootapa. Joo. Nyt, okei. Okay. Nyt, okei. Okay. Minkä ikäinen olet? Mä olen 39 vuotta. Minä. 39 vuotta. Joo. Entä Nara? Kuinka minä vanha sinä olet? 42. Joo. 42 vuotta. Joo. Sinä olet keski-ikäinen. Keski-ikäinen. Joo. Ja minä olen keski-ikäinen. Nara ja minä. Me ollaan keski-ikäisiä. Sinä näyttää 20 vuotta. Kiitos. En. Mä olen 39. Joo. Eli keski-ikäinen. Joo. Keski-ikäinen. No entä Alen? Alen, kuinka vanha sä olet? Mä olen 16. 16, joo. 16 vuotta, kyllä. Oletko keski-ikäinen? Oletko sinä keski-ikäinen? Ei. Ei. Minä 39, joo, keski-ikäinen. Nara 42, joo, keski-ikäinen. Ja Alen on millainen? Vanha? Ei, keski. Ei. Ei keski. Ei keski-ikäinen, ei. Ei vanha, ei tämä. Ei vanha. Hän nuori. Nuori, kyllä. Kyllä. Mä olen nuori. Nuori. Joo, ei vanha. Tämä on vanha. Vanha. Kyllä. Alen, oletko nuori? Nuori poika. Nuori, kyllä. Alen, oletko sinä nuori? Oletko sinä nuori? Joo, kyllä. Ei vanha. Ei keski-ikäinen, ei. Hyvä. Hyvä. Okei. Kiitos. No niin. Ja sitten tämä. Nara. Kasvot. Kasvot. Onko uusi sana? Kasvot. Kasvot. Joo. Eli tämä. Kasvot. Kasvot. Face? Kyllä, face. Kasvot. Joo. Kyllä. Pyöreät. Kato. Pyöreät. Pyöreät kasvot. Joo. Tämä on neliö. Neliön muotoiset kasvot. Neliöt? Neliö. Joo. Tämä, kato, tämä neliö. Neliö. Joo. Tämä on neliö. Neliön muotoiset kasvot. Joo. Tai sitten tämä ovaalit kasvot. Onko sinulla ovaalit kasvot vai? Minulla on ovaalit kasvot. Kyllä. Ovaalit kasvot. Joo. Ja minulla. Minulla myös. Mulla myös, joo. Ovaalit kasvot. Hyvä. Okei. Tämä ehkä ei miehille, ehkä ei kiinnosta miestä, että joo. Millaiset kasvot? Entä tämä? Iho. Kato. Iho. Iho. Joo. Iho. Skin, kyllä. Tumma. Tumma iho. Ja tämä? Millainen? Vaalea. Ehkä ei valkoinen. Joo, vaalea. Vaalea iho.
Kyllä. Ruskea. Sinä voit sanoa ruskea tämä. Ruskea. Joo, tumma. Ruskea. Tumma, ruskea. Nara, onko sulla vaalea iho vai vähän ruskea vai millainen? Vaalea. Vaalea, joo. Mulla? Mulla on vaalea. Iho. Oi, iho. Kyllä, mulla on vaalea iho, joo. Mulla myös. Mulla myös vaalea iho. Mulla myös. Alen, onko sulla vaalea iho? Alen? Joo. Joo, on. Kyllä. Vaalea iho. Joo, ehkä... Mä oon vaalea iho. No niin. Mulla. Mulla on. Joo. Mulla on vaalea iho. Mulla on vaalea. Kyllä. Hyvä. No entä sun silmät, Alen? Millaiset silmät sulla on? Millaiset silmät sulla on? Ehkä ruskeat. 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 Ruskeat, kyllä. Entä tässä kuvassa? Si? Millaiset silmät? Kato, tämä. Väri. Mikä väri? Color? Väri? Sininen. Sininen. Kyllä, siniset. Joo, siniset. Kyllä, siniset silmät. Siniset. Ja vihreä. Ja vihreät. Ja vihreä. Kyllä. Jos yksi vihreä, joo, mutta kaksi silmä vihreät. Vihreät silmät, joo. Nara, millaiset silmät sulla on? Mulla on vihreät. Vihreät, okei. Okay. Mulla on vihreät silmät, joo. Ja Alenilla on ruskeat, kyllä. Joo, mulla on ruskeat silmät, okei. Okay. Ja mulla on harmaat. Harmaat, gray. Harmaat. Mulla on harmaat silmät. Kyllä. Hyvä. Okei, kiitos. Nyt seuraava hetki pieni. Tämä. Tukka. Tukka. Tämä. Tukka. Mulla on vaalea tukka. Mulla on vaalea tukka. Mulla on tumma tukka. Tumma tukka, kyllä. Tumma tukka. Tumma tukka. Joo. Haluatko Alen vaalean tukan? Do you want? Ei. Haluat? Ei, kiitos. No niin, Nara, millainen tukka sulla on? Mulla on lyhyt tukka, ruskea. Kyllä. Joo, lyhyt ruskea tukka. Tukka. Kyllä, lyhyt, joo. Mulla on pitkä tukka. Mm-hmm. Entä tässä kuvassa, Nara, tässä kuvassa, millainen tukka hänellä on? Tämä. Hänellä on vaalea tukka, pitkä ja vaalea tukka. Kyllä. Vaalea ja pitkä tukka. Onko suora vai kihara? Suora vai kihara? Tämä, kato. Tämä kihara. Kihara ja tämä suora. Suora ja minulla on suora. Suora, joo, tämä suora. Kyllä, suora. Suora tukka. Ja tässä kihara. Kihara. Alen, onko sulla kiharatukka? Kiharatukka.
tämä kihara? Kihara. Joo, sinulla. Onko sinulla kihara? Ei. Sinä. Sinulla. Minulla on kiharatukka. Kiharatukka. Okei. Joo, mulla on kiharatukka. Hyvä. Mulla on kiharatukka. Joo. Tumma kiharatukka. Alen lyhyt vai pitkä sun tukka? Lyhyt. Pitkä. Okei. Kihara pitkä. Sinun, sinä. Alen. Pitkä tukka. Onko? Pitkä, okei. Pitkä tukka. Kihara pitkä, tumma tukka. Hyvä. Okei. Pieni hetki. Joo. Ja tässä kuvassa, tai siis tässä on kolme kuvaa. Joo. Millainen tämä tyttö on, Nara? Millainen se tyttö on? Tyttö. Kihara tukka. Kyllä. Valea. Iha. Silmät, siniset silmät. Kyllä. Onko kaunis vai onko kaunis? On. Beautiful. Kaunis nuori. Kyllä. Joo. Pieni tyttö. Kaunis. Kaunis. Joo. Entä tämä mies? Tämä mies. Millainen? Myös nuori mies. Kyllä. Ruskeat silmät. Okei. Okay. Ovaali. Kasvot. Ovaalit kasvot. Kyllä. Kasvot. Joo. Lyhyt tukka. Kyllä. Ruskeat ja ruskeat tukka. Joo, ruskea. Iloinen. Kyllä, iloinen ja komea. Tyttö on kaunis, nainen on kaunis, mutta mies on komea. Komea. Onko komea? Joo. Tyttö kaunis, mies komea. Handsome, aggressive. Komea. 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 Komea mies, joo. Ei joo. Kaunis mies, ei. Ei kaunis, ei. Ei. Tyttö kaunis. Tyttö kaunis. Tyttö kaunis ja mies kyllä. Komea. Kyllä. Alen on komea ja Nara on kaunis. Joo. Mm-hmm. Ei Nara komea ja Alen kaunis, ei. mm-hmm. Ei, toisen päin. Nara on kaunis. Mitä? Puhu alle. Minä kaunis. Ei kaunis. Mies ei kaunis. Komea. Komea. Mies ei kaunis. Joo. Mies on komea. Alen. Sinä olet komea. Komea. Alen on komea. Joo. Ei, koska mies ei kaunis. Nara on kaunis. Kaunis. Kyllä, ei komea, nainen, ei. Nara on kaunis. Kyllä. Entä Ksenia? Onko Ksenia komea vai kaunis? Ksenia kaunis. Kyllä. Joo, ei komea, ei. Ksenia ei ole mies. Alen, onko okei tämä? Komea, kaunis. Ok, okei. Komea, kaunis. Alen? Joo. Yes, okei. Okay. Joo. Hyvä. Ja sitten vielä yksi tämä. Ruma. Ruma. Ruma mies. Ruma mies, kyllä. Tämä mies on ruma. Ei ole komea. Ei. Entä ei nainen? Komea. Ei. Entä nainen? Nainen kaunis.
Nainen on kaunis, kyllä. Oh, joo. Kaunis. Kaunis. No niin. Hyvä. Eli kaunis, kaunis, komea tai ruma. Ruma. Ei ole komea, ei ole kaunis. Ruma. Joo. Alen. Alen. Joo. Millainen sinä olet? Oletko kaunis? Olen komea. Olen komea, kyllä. Kyllä, joo. Hyvä. Alen on komea ja Nara on kaunis. Okei. Okay. Ja vielä tämä. No niin. Pituus, oho. Anteeksi. Hidas netti. Internet on hidas. Nyt. Näkyykö Nara? Näetkö sinä? Näetkö tämän? Sanat. Kyllä. Joo. Kyllä. Kyllä. No niin. Nyt Nara puhu. Pituus. Kuinka pitkä sä olet? Kuinka pitkä sä olet? 170 senttiä. Joo. Mä olen 170 senttiä pitkä. Mm-hmm. Joo. Kysy Alenilta. Kysy, Nara, kysy. Kuinka? Kuinka pituus kuinka sinulla pitkä? On? Kuinka pitkä pituus sinulla on? Joo. Kuinka pitkä sä olet? Sä olet. Kuinka pitkä sä olet? Alen? Joo. Kuinka pitkä sä olet? Olen. Joo, sinä. Olen 180 senttiä pitkä. Hyvä. Okei. Okay. Joo, sitten koko size. Koko. Mun koko on XS. Mun koko on XS. Joo, Alen. Nara, okei. Okay. Puhu vaan. Mun koko on XL. Okei. Okay. Joo. XL. Joo. 48. Kyllä. Entä Alen? Mikä on sun koko? Sinun koko. Alen. Mun koko on XL. XL. Okei. Okay. XL. Joo, XL. Kyllä. Minkä ikäinen sä olet, Alen? Minkä ikäinen? Mä olen 39. Ikä. Mm-hmm. Joo, Alen? Mä olen 16. Kyllä. Joo, 16. Hyvä. Nara, kuinka vanha sä olet? 42. Kyllä. Joo, 42. Mä olen 42. 42, kyllä. Joo, hyvä. Kasvot. Mm-hmm. Tämä. Kasvot. Joo. Mun on ovali kasvot. Mulla on. Joo. Mulla on ovaalit kasvot. Kyllä. Ovaalit kasvot. Ovaalit kasvot, joo. Ja mulla myös ovaalit kasvot. Hyvä. Mulla on vaalea iho. Mulla on vaalea iho. Nara, entä sulla? Mulla on myös vaalea. Kyllä, joo. Mulla myös. Alen? Onko sulla tumma vai? Myös vaalea, kyllä. Entä silmät? Silmät. Alen. Ruskeat, kyllä. Mulla on ruskeat silmät. Joo. Nara? Mulla on
Vihreät silmät. Silmät, kyllä. Ja mulla on harmaat. Okei. Hiukset, tukka, tämä. Tukka. Mulla on lyhyt ja ruskeat tukka. Lyhyt ja ruskeat tukka. Ja ruskea tukka. Joo. Lyhyt ja ruskea tukka. Mikä tämä on nyt? Mistä tämä tuli? Hetki pieni. En tiedä. Mikä tämä on? Nara, näetkö sinä tämän megafon? Joo. En tiedä. Mistä se tuli nyt? Miksi? Ootapa, mä poistan tämän. No niin. Joo. Lyhyt ja ruskea tukka. Entä Alen, sun tukka? Millainen tukka sulla on? Tumma tukka. Tumma tukka. Joo. Lyhyt vai pitkä? Lyhyt vai pitkä? Lyhyt, pitkä. Alen? Long hair or short hair? Длинные волосы или короткие? Pitkä. Pitkä, okei. Okay. Mulla on pitkä ja tumma tukka. Kyllä. Joo, ja mulla on vaalea pitkä tukka. Hyvä. Okei. Okay. Nara, haluatko nyt sinä kertoa, minkä näköinen olet? Nyt kaikki. Kerro kaikki. Minkä näköinen olet? Sinun uusi ystävä Facebookissa kysyy, että minkä näköinen olet? Mitä sanot? Minä? Kyllä. Joo. Minkä näköinen olet? Sun tukka. Minun ystävä. Sun ystävä kysyy sinulta, minkä näköinen olet? Mitä sinä vastaat? Joo. Minä pitkä pituus. Okei, okay, mä olen pitkä. Mä joo. Olen pitkä. Mä olen mulla on ruskeat silmät. Kyllä. Ruskeat silmät. Ovalit kasvot. Kyllä. Ruskea ja lyhyt tukka. Kyllä. Ruskea ja lyhyt tukka. Oletko kaunis nainen? Kaunis. Kyllä. Mä olen kaunis. Oletko nuori nainen vai keski-ikäinen? Keski-ikäinen. Keski-ikäinen. Vähän nuori. Joo. Mä olen kaunis, keski-ikäinen nainen. Joo. Mutta ehkä sinä näytät nuorelta. Näytät nuorelta. Joo. Kyllä. Mä näytän nuorelta. Joo. I look like young. Я выгляжу молодой, да? Да. Kyllä. Näytän nuorelta. Okei. Okay. Hyvä. No niin. Kiitos. Kiitos. Alen. Joo. Haluatko nyt kertoa, minkä näköinen olet sinä? Sinun silmät, sun tukka, sinun tukka. Ja kuinka pitkä sä olet?
Oletko komea? Oletko sinä komea mies? Oletko? Oletko komea? Komea tämä. Oletko? Joo, olet kyllä. Komea. Olet komea? Joo, olen komea. I'm handsome ja aggressive. Mä olen komea. Mä olen komea. Joo. Kyllä. Sinun silmät. Vihreät, siniset, ruskeat. Väri. Joo. Ruskeat. Ruskeat, kyllä. Mulla on. Sana. Puhu. Mulla. Mulla. I have. U minä. Mulla. Mulla. On. Mulla on. Ruskeat. Ruskeat silmät. Kyllä. Mulla on ruskeat silmät. Okei. Okay. Sun tukka, Alen. Millainen tukka sulla on? Joo. Minun tukka. Tumman tukka. Tumma tukka, kyllä. Mulla on. I have. U minä. Mulla on tumma tukka. Kyllä. Hyvä. Kuinka vanha sä olet? 16, 60. Kuinka vanha? Minä olen 60 vuotta. Ei 60 alen. Ei tämä. 16, kyllä. Joo, ei vielä, ei tämä, ei 60, ei vielä. Not yet, ishun yet. Mä olen 16. Joo, 16, kyllä. Hyvä. Okei, mitä muuta? Oletko hoikka? Hoikka, mies. Oletko hoikka? Tai sitten lihavaa, 100 kiloa. Ei. Mitä? Hoikka. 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 Englanniksi slim ja venäjäksi paruskea. Stroinei, tätä koi. Mushina. Oletko sinä hoikka? Ei? Joo? Nara? Onko Alen? Mä olen hoikka. Entä Alen? Hoikka. Joo. Kyllä. Okei. Okay. Mä olen hoikka. Olen hoikka. Kyllä. Olen hoikka. Joo. Esimerkiksi 70 kiloa. Joo, minun paino. Mun paino on. Mun paino. Mun paino on 72. Kyllä, joo. Kiloa. Kilogrammaa. Kiloa. Joo. Paino. Eli hoikka. Kyllä. Oletko pitkä, Alen, vai lyhyt? Pitkä mies vai lyhyt? Pitkä? Mitä? Pitkä. Rot? Kyllä. Kyllä. Olen? Mä olen 180 senttiä. Pitkä. Joo. Eli sinä olet pitkä. Pitkä, ei lyhyt, ei. Pitkä mies. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Hyvä, hyvä. Kiitos. Pieni hetki.